Moka. Karkaa, ne kyllä kiinni saa. Panevat vankilaan ja ampuvat, onko soikeassa haudassa mukavampaa? On! Silloin itää kohti me kuljettiin, sotaiset oli aikeekin. Koko lavan ja me tanssitettiin, niin kuin arka jalkaa villillänne naikoihin. Miinakentässä humpattiin, se tunnelma kummasti kohottiin. Miinakentässä humpattiin, se koko ukon pullat valettättiin. Joskus jos liikaa nahnisti, napattiin vanja vangiksi. Puettiin koko sinivalkoiseen, kohta raikui metsä karjalainen. Miinakentässä humpattiin, se tunnelma kummasti kohottiin. Miinakentässä humpattiin, se koko ukopullat valennättiin. Miinakentässä humpattiin, se tunnelma kummasti kohottiin. Miinakentässä humpattiin, se koko ukopullat valennättiin. Pata pata! Johannes, onne, Lasse, Marte, Christian, Elo ja Pena, eläkeläiset! Kumsalle, mursulle ja tummulle. Punahattuiset miehet tänne päin, olkaa hyvä. Ja ole sinä hiljaa siellä. No niin. Toivottavasti te ette ole hiljaa, että tästä haastattelusta tulee jotain. Hidastaan se on tietysti tuossa vaiheessa, mutta parempi sekin kuin ei mitään. Istukaa alas, olkaa hyvät. Onni Varis. Joonas Varis. Joonas. Lassi. Tervehdys. Tervehdys. Virallinen tieto Suomessa on kuulunut arvoisan levyyhtiöiden taholta, että olette Suomessa eläkkeellä. Mitä tällainen tieto tarkoittaa? Sitä, että emme esiinny enää Suomessa paitsi tammikuussa. Minkä takia te ette enää halua esiintyä Suomessa? Suomen markka on niin heikko valuutta, että ei sen kannata panostaa. Dollari, punta, Saksan markka on valuutta, johon me panostamme. Onko teidän näkemyksenne yhdenmukainen? Kyllä. Niin mitä te itse asiassa, te olette olleet siis ulkomailla, koska valuuttaindeksit vetävät teidät sinne, niin mitä te olette itse asiassa puuhailleet siellä? Humpanneet. Onko tämä humppa lyönyt leiville ulkomailla? Me olemme lahjoituskuurilla. Puhu totta. Ollaan rehellisiä. Ei ole syöty, mutta juotu on. Ja kaikki on tietysti mennyt siihen. No luonnehtisitteko te itseänne vitsibändiksi? Kyllä. Ei. Nyt tässä on pieni eroavaisuus, kumpaa miestä pitäisi uskoa nyt tässä tilanteessa. Toi isompi, mä uskon aina mieluummin isompaa miestä. Eli te olette vitsibändi. Kuinka on te luulette, että periaatteessa niin kuin kolme levyä cover vitsibiisejä, joissa on vielä kaikille sekin sama vitsi, niin kuinka kauan se jaksaa ihmisiä naurattaa? Siis Suomessa ei naurata enää ketään, itse niin. Lähinnä itkettää, mutta ulkomailla ei ymmärrä sanoja, joten se niitä naurattaa. Lähinnä siis se sama kuvio kuin saksalaisen arvotti jo 40-luvulla se, että yksinkertainen rytmi ja mennään kädet pystyssä eteenpäin ja taaksepäin ja sivulle päin. Eli siis kyllähän se niitä naurattaa ihan erityisen pitkään. Aivan. Ja nyt on myöskin muita maita kaapattu haltuun, eli mennään sekoilemaan Itävaltaan, Sveitsiin, Hollantiin ja Englantiin. Belgiaan. No näitä olut maita, luuletteko te, että teidän menestyksenne johtuu siitä, että näissä maissa nautitaan huomattavia määriä keskiolutta ja ollaan jatkuvasti iloisella tuulella? Ei. Mä oon siellä ymmärtänyt hyvän päälle. Eikä kysymys ole pelkästään oluen nauttimista, pelkästään hyvästä fiiliksestä. Aivan. No joka tapauksessa kiitoksia, kun kävitte soittamassa tämän ainutlaatuisen keikan ja myö mennään eteenpäin. Näkemiin. Näkemiin.